André-Marie Ampère. Ranskalainen fyysikko ja matemaatikko André-Marie Ampère työskenteli 1800-luvun alussa Pariisissa, Ranskassa. Hän käytti hyväksi matemaattisia ja tilastotieteellisiä lahjojaan tehdessään havaintoja ja mittauksia muiden eurooppalaisten tiedemiesten keksinnöistä. Ampère esitti lopulliset todisteet sähkön ja magnetismin vuorovaikutuksesta. Hän kehitti myös uuden menetelmän alkuaineiden luokitteluksi. Sähkövirran voimakkuuden yksikkö, ampeeri, on nimetty hänen mukaansa. Sähkön mittaaminen. Aristoteles. Kreikassa oli 300-luvulla ennen Kristusta vain muutamia kouluja, ja yhdessäkään niistä ei opetettu tiedettä. Filosofien tehtävänä oli antaa loogiset selitykset maailmankuvasta. Aristoteles opiskeli kuuluisan filosofin Platonin johdolla. Platon piti ajatusta tai ideaa kaiken tiedon perustana. Aristoteles päätteli myöhemmin, että teorioiden maailmasta tulee perustua tarkkaan tutkimukseen ja luonnon luokitteluun. Aristoteles luokitteli maapallon tunnetut kasvi- ja eläinlajit. Hän oletti niiden syntyneen neljästä alkuaineesta: maasta, vedestä, tulesta ja ilmasta. Lisäksi hän oletti, että maapalloa ympäröi viides alkuaine, eetteri. Arkkimedes. Kreikkalainen matemaatikko Arkkimedes on geometrian isä. Hän keksi piin arvon, joka on ympyrän kehän ja sen halkaisijan välinen suhde. Piin arvoa käytetään laskettaessa lieriön ja pallon tilavuuksia. Arkkimedes pohdiskeli myös epäsäännöllisten kappaleiden tilavuuksia ja massoja. Sattumalta hän keksi Arkkimedeen lakina tunnetun periaatteen. Kun jokin kappale upotetaan osittain tai kokonaan veteen, se menettää omasta painostaan syrjäyttämänsä veden painon verran. Häneen yhdistetään myös vedennostolaite, Arkkimedeen ruuvi, koska hänen oletetaan keksineen sen. Tiheyden mittaaminen. Henri Becquerel. Ranskalainen fyysikko Henri Becquerel oli ensimmäisiä ydinfyysikoita. Hän työskenteli Pariisissa yhdessä puolalaissyntyisen, myöhemmin ranskalaistuneen Marie Curien ja tämän aviomiehen Pierrein kanssa. He havaitsivat yhdessä uraanin radioaktiivisuuden. Becquerel keksi myöhemmin myös muiden alkuaineiden radioaktiivisen säteilyn. Becquerel kehitti edelleen saksalaisen fyysikon Wilhelm Röntgenin töitä. Kiinnostus valokuvaukseen auttoi Becquereliä havaitsemaan radioaktiivisuuden, valon ja magnetismin väliset yhteydet. Hänen keksintönsä johti radioaktiivisen säteilyn käyttöön röntgenkuvauksissa. Vuonna 1903 Becquerel ja Curie saivat Nobelin fysiikan palkinnon. Alexander G. Bell, puhelimen keksijä
Alexander Graham Bell oli syntyään skotlantilainen. Hän opiskeli kotimaassaan aluksi äänenmuodostusta ja kuulon tutkimusta. Bell muutti sittemmin Amerikkaan, jossa hän alkoi tutkia äänienergian siirtoa sähkön avulla. Bell onnistui siirtämään omaa ääntään sähköisesti vuonna 1875 ja patentoi keksintönsä jo seuraavana vuonna. Hän perusti nimeään kantavan puhelinyhtiön vuonna 1877 suojatakseen patenttinsa lainmukaisesti. Osan yhtiönsä tuottamista voitoista hän käytti kuurojen koulun rahoittamiseen. Bell jatkoi keksintöjen tekemistä lopun ikäänsä. Hän kehitteli muun muassa kantosiipiä laivoihin ja leijoja, joilla voisi nousta ilmoihin. Niels Bohr. Tanskalainen fyysikko Niels Bohr tuli kuuluisaksi luomalla uuden tavan kuvailla atomin rakennetta. Näin syntyi myös nykyaikainen ydinfysiikka. Bohr opiskeli Lontoossa kahden englantilaisen fyysikon Ernest Rutherfordin ja Joseph Thomsonin kanssa, soveltaen kvanttiteoriaa Rutherfordin ajatuksiin atomin rakenteesta. Näin syntyi Bohrin atomimalli. Palattuaan 1916 Kööpenhaminaan, Bohr keksi ydinpommin periaatteen. Vuonna 1943 hän pakeni saksalaisten miehittämästä kotimaastaan Yhdysvaltoihin, jossa hän avusti atomipommin rakentamisessa. Myöhemmin hän ajoi aseriisunnan asiaa. Robert Boyle. Boyle syntyi Lismoorissa, Irlannissa. Hän saavutti jo elinaikanaan kuuluisuutta fysikaalisen kemian tutkijana. Kaasujen ominaisuuksia tutkittuaan hän esitti vuonna 1662 Boylen lain, jonka mukaan kaasujen paine ja tilavuus ovat kääntäen verrannollisia. Toisen kasvaessa toinen pienenee. Monien aikansa tiedemiesten tapaan Boyle oli filosofi. Hän kyseenalaisti kreikkalaisen filosofin Aristoteleen ajatuksia, joita italialaiset ajattelijat olivat pohtineet 1500-luvulla. Boyle oli myös vakaa kristitty, joka pyrki käyttämään tiedettä uskonsa vahvistajana. Francis Crick. Englantilainen biologi Francis Crick tunnetaan osallisuudestaan DNA:n, deoksiribonukleiinihappo, rakenteen keksimisessä. DNA välittää perintöaineksen vanhemmilta jälkeläisille. Crickillä oli kolleganaan amerikkalainen biologi James Watson. DNA koostuu monimutkaisista orgaanisista molekyyleistä, ja sitä on kaikissa elävissä soluissa. Crick aloitti orgaanisten molekyylien tutkimisen 1947. Vuonna 1953 hän ja Watson keksivät, että DNA-molekyyli saattaa olla kaksoiskierteen muotoinen. Tämä havainto avasi aivan uusia polkuja genetiikan tutkimukseen. Crick ja Watson saivat kollegansa Wilkinsin kanssa Nobelin lääketieteen palkinnon vuonna 1962. Marie Curie. Puolalaissyntyinen fyysikko Marie Curie ja hänen ranskalainen miehensä Pierre Curie
ovat tulleet kuuluisiksi radioaktiivisuuden tutkijoina. Heitä innostivat ranskalaisen fyysikon Henri Becquerelin työt. Marie Curie käytti ensimmäisenä sanaa radioaktiivinen voimakkaasti sähkömagneettisista aineista. Hän eristi myös kaksi uutta radioaktiivista alkuainetta, poloniumin ja radiumin. Miehensä Pierrein kuoleman jälkeen Marie Curie nimitettiin ensimmäisenä naisena fysiikan professoriksi Pariisin yliopistoon, missä hän jatkoi tutkimuksiaan. Hänelle myönnettiin Nobelin fysiikan palkinto vuonna 1903 ja kemian palkinto vuonna 1911. Pierre Curie. Pariisilaissyntyinen Pierre Curie tuli kuuluisaksi töistään radioaktiivisuuden ja magnetismin tutkijana. Hän oli jo nuorena etevä matemaatikko ja valmistui Pariisin yliopistosta ollessaan vasta 18-vuotias. Avioliitto puolalaisen siirtolaisen Manja Marie Sklodowskan kanssa johti maailmankuuluun kumppanuuteen. He eristivät yhdessä kaksi uutta alkuainetta, poloniumin ja radiumin, ja saivat yhdessä vuonna 1903 Nobelin fysiikan palkinnon radioaktiivisuuden keksimisestä. Pierre tutki myös radioaktiivisten alkuaineiden ominaisuuksia ja havaitsi positiivisesti ja negatiivisesti varattujen sekä varauksettomien hiukkasten olemassaolon atomeissa. Charles Darwin. Englantilainen luonnontieteilijä Charles Darwin julkaisi kuuluisan teoriansa evoluutiosta, kehityksestä, luonnonvalinnan kautta kirjassa Lajien synty vuonna 1859. Siinä hän väittää, että ympäristöönsä parhaiten sopeutuvat lajit säilyvät suurimpana joukkona ja lisääntyvät myös menestyksellisimmin. Näin laji sukupolvesta toiseen voi kokonaisuutena kehittyä ja sopeutua entistä paremmin elämään ympäristönsä olosuhteissa. Kun Darwinin teoria halutaan yksinkertaistaa, puhutaan usein sopeutuvaisimpien hengissä säilymisestä. Darwin esitti myös ajatuksen, että ihmiset ovat kehittyneet ihmisapinoista. Hän julkaisi ajatuksiaan hitaaseen tahtiin, koska ne poikkesivat ajan uskonnollisista käsityksistä. Darwinin matka Beagle-laivalla. René Descartes. Ranskalainen filosofi ja matemaatikko René Descartes tunnetaan myös latinalaisella nimellä Renatius Cartesius. Hän kirjoitti osan töistään latinaksi, mutta rikkoi filosofista perinnettä julkaisemalla töitään myös äidinkielellään. Hän asui ja työskenteli useissa Euroopan maissa. Descartes kehitti analyyttisen geometrian oppiaineeksi, jota kouluissa nykyisin opiskellaan. Hänen keksintöään olivat myös potenssilaskut ja hän loi karteesisen koordinaatistojärjestelmän graafiseksi esitystavaksi. Häntä pidetään yleisesti länsimaisen filosofian isänä. Hänen kuuluisa sanontansa on cogito ergo sum, ajattelen, siis olen olemassa. Thomas Edison.
Yhdysvalloissa syntynyt keksijä Thomas Alva Edison asui ja työskenteli kotimaassaan koko ikänsä. Hän oli kaikkien aikojen tuotteliaimpia keksijöitä. Elinaikanaan hän patentoi 1093 erilaista keksintöä, joihin kuuluivat muun muassa hehkuva sähkölamppu, vastaa nykyajan hehkulamppua, elokuvaprojektori ja fonografi. Hän perusti myös ensimmäisen teollisen tutkimuslaboratorion. Edisonin keksijän taival alkoi vaivalloisesti. Hänet erotettiin koulusta, koska kukaan ei ymmärtänyt, että poika on kuuro. Häntä pidettiin vain oppimattomana. Äiti opetti poikaansa kotona, jonne tämä oli jo 10-vuotiaana rakentanut oman laboratorionsa. Albert Einstein. Saksalaissyntyisen matemaatikon ja fyysikon Albert Einsteinin saavutukset ovat tehneet hänestä tieteen kuuluisimpia henkilöitä. Esittämällä uusia mullistavia teorioita ajan, avaruuden, energian ja vetovoiman luonteesta, hän kumosi monet englantilaisen fyysikon Isaac Newtonin ajatukset, joihin tiede oli pitkään nojautunut. Einsteinista tuli Yhdysvaltain kansalainen vuonna 1940. Hän vastusti sotaa, mutta juuri hänen teorioitaan käytettiin ihmiskunnalle tuhoisimman aseen, ydinpommin kehittämiseen. Einstein näki teorioistaan monen varmentuvan elinaikanaan, ja muitakin todistettiin oikeiksi hänen kuolemansa jälkeen. Euklides. Kreikkalainen matemaatikko Euklides työskenteli Egyptin Aleksandriassa 2300 vuotta sitten. Hänen elämästään ei tiedetä paljoakaan, mutta hänen 13-osainen teossarjansa Stoikeia on sitä tunnetumpi. Siinä esitetään geometrian periaatteet ja teoreemat, jotka muodostivat matematiikan perustan yli 8000 vuodeksi eteenpäin. Kirjat olivat niin selkeästi kirjoitettuja, että niistä tehtiin päivitettyjä versioita vielä 1900-luvun alussa. Monet hänen väittämistään pätevät edelleen, vaikkakin Albert Einstein osoitti, että Euklideen geometria ei päde kaikkialla ajassa ja avaruudessa. Michael Faraday. Useimmissa nykyajan kodinkoneissa, nauhureista pesukoneisiin, on sähkömoottori, jonka periaate keksittiin yli 150 vuotta sitten. Sähkömoottorin keksijä on Englannin kuuluisin kokeellinen fyysikko Michael Faraday. Opiskeltuaan tiedettä ensin tietosanakirjoista, Faradaylla oli onni päästä huomattavan englantilaisen kemistin Humphry Davyn oppipojaksi. Tuon ajan tiedemiehet olivat juuri keksineet, miten sähköä tuotetaan, ja etsivät sille sovelluksia. Faradayn keksinnöt tulivat oikeaan aikaan hyödyntämään tätä uutta energianmuotoa. Benjamin Franklin. Benjamin Franklin saattaa ensin tulla mieleen kirjailijana, valtiomiehenä ja isänmaan ystävänä, jolla oli suuri merkitys Yhdysvaltojen perustamisessa. Franklin oli kuitenkin myös merkittävä tiedemies, joka teki tärkeitä kokeita sähköllä.
Hänen keksintöään on muun muassa ukkosen johdatin. Hän otti myös käyttöön sähköalan käsitteet positiivinen ja negatiivinen. Kuuluisessa leijakokeessaan Franklin osoitti, että salama oli samantyyppistä energiaa kuin staattinen sähkö. Lennättäessään leijaa ukkosella ja pannessaan sormensa lähelle avainta, joka oli kiinnitetty metallikärkisen leijan lennätysnaruun, avaimen ja sormen välille syntyi kipinöitä. Galileo Galilei. Italialaisen tiedemiehen Galileo Galilein tutkimukset mullistivat tähtitieteessä vallalla olleet käsitykset. Galilei rakensi kaukoputken ja teki tärkeitä havaintoja muun muassa planeetoista ja auringosta. Hänen havaintonsa vahvistivat puolalaisen tähtitieteilijän Nikolaus Kopernikuksen maailmankuvan, jonka mukaan maa ja muut planeetat kiersivät aurinkoa. Kirkolliset vallanpitäjät tuomitsivat Galilein, koska heidän mukaansa maa oli maailmankaikkeuden keskus. Galileilta on myös lähtöisin ehdotus, että kelloissa käytettäisiin heiluria, ja hän keksi lisäksi tärkeän vetovoiman periaatteen, jonka mukaan kappaleen putoamisnopeus ei riipu sen painosta. Luigi Galvani. Italialainen tiedemies Luigi Galvani tutki suuren osan elämästään sähköilmiöitä. Havaitessaan, että kuolleen sammakon jalkalihas supisteli, kun se kiinnitettiin messinkikoukuilla rauta-alustaan, hän arveli sen lihaksissa olevan sähköä. Tätä hän nimitti eläinsähköksi. Toinen italialainen tiedemies Alessandro Volta epäili Galvanin ajatusta. Hän uskoi, että kokeessa kaksi metallia oli reagoinut keskenään ja synnyttänyt sähköä. Kumpikaan teorioista ei osunut aivan kohdalleen. Galvani tutki myös sähkövarauksia. Herkkiä sähkömittareita kutsutaan hänen mukaansa galvanometreiksi. Maria Goeppert-Mayer. Saksalaissyntyinen amerikkalainen fyysikko Maria Goeppert-Mayer on kuulu ydinfysiikan töistään. Opiskeltuaan siihen asti esitettyjä ajatuksia atomin rakenteesta ja sidoksista, hän jatkoi teorioiden kehittelyä ja päätyi tuloksiin, jotka pätevät vielä nykyään. Goeppert-Mayer muutti Saksasta Yhdysvaltoihin vuonna 1931. Hän sai apurahoja ja saattoi niiden turvin jatkaa ajatustensa toteuttamista. Vuonna 1963 Goeppert-Mayer sai Nobelin fysiikan palkinnon yhdessä kahden muun fyysikon, saksalaisen Hans Jensenin ja amerikkalaisen Eugene Wignerin kanssa atomiytimien rakennetta koskevista tutkimuksista. William Harvey. Englantilainen lääkäri William Harvey selvitti ensimmäisenä, miten veri kiertää elimistössä. Hän havaitsi tapahtuman kaksivaiheiseksi. Ensin veri virtaa sydämestä keuhkoihin ja takaisin sydämeen, pieni verenkierto. Sitten veri virtaa elimistön muihin osiin ja palaa takaisin sydämeen, suuri verenkierto. Arabialainen lääkäri Ibn al-Nafis
oli jo paljon aiemmin ollut selvillä siitä, miten veri kiertää keuhkojen kautta, mutta hänen töitään ei tunnettu Euroopassa. Haavista tuli sekä kuningas Jaakko ensimmäisen että kuningas Kaarle ensimmäisen hovilääkäri. Jälkimmäinen antoi Haavin jatkaa tutkimuksia kuninkaallisten puistojen peuroilla. Stephen Hawking. Englantilainen matemaatikko ja fyysikko Stephen Hawking on aikamme huomattavimpia tiedemiehiä. Hänen työnsä pohjautuvat suhteellisuusteoriaan, jonka esitti alun perin saksalais-amerikkalainen Albert Einstein. Hawkingin selitykset maailmankaikkeuden synnystä ja avaruuden mustista aukoista ovat tulleet maailmanlaajuisesti tunnetuiksi. Hawkingin nimi tunnetaan nyt kaikkialla hänen ansiokkaan kirjansa Ajan lyhyt historia ansiosta. Hänen menestyksensä on sitä merkittävämpi, koska hän sairastaa vakavaa lihassairautta, joka on vähitellen vienyt häneltä puhe- ja liikuntakyvyn. Heinrich Hertz. Saksalainen fyysikko Heinrich Hertz on tullut tunnetuksi sähkömagneettisten aaltojen keksimisestä. Näiden aaltojen taajuuden yksikkö hertsi on myöhemmin nimetty hänen mukaansa. Hertzin innoittaja oli skotlantilainen fyysikko James Clerk Maxwell, joka oli ennustanut sähkömagneettisten aaltojen olemassaolon. Hertz suunnitteli ja rakensi laitteiston, jolla saattoi todistaa näiden aaltojen olemassaolon ja että ne saattoi havaita myös kaukaa. Hän oli vakuuttunut, että sähkömagneettisia aaltoja voitaisiin käyttää sanomien lähettämiseen Atlantin yli. Hertz kuitenkin kuoli ennen kuin radio keksittiin. Radioaaltojen keksiminen. Hypatia. Ensimmäinen tunnettu tiedennainen oli matemaatikko ja tähtitieteilijä Hypatia, joka oli kotoisin Egyptin Aleksandriasta. Hänen ajatuksensa tunnettiin monissa Välimeren maissa. Ne olivat kuitenkin ristiriidassa mahtavien kristittyjen johtajien opetuksen kanssa, joten hänet määrättiin surmattavaksi. Hypatian kuoleman jälkeen länsimaisen tieteen kehitys oli hyvin hidasta lähes 1000 vuoden ajan aina keskiaikaan saakka. Valitettavasti Hypatian kuolema muistetaan paremmin kuin hänen tieteellinen työnsä.